kuukauden, vuoden suosikit koko ajalta, niin suosikkeja tässä. Ja aloitetaan nyt vaikka ihan tää kynsilakan poistoaine. Tää on Maybelline New York Express Remover. Laustaako se Remover? En mä tiedä. Tää on valtu. Mä vihaan näitä. Niin, ja siis. Mulla on nyt kynsilakkaa, mutta siis tää on tämmönen. Siis tonne. Laitetaan suoraan ja sit se niin. Tää on paljon helpompi laittaa johonkin mun ykköslakkuun, kun joku tämmönen. Sitten kaikki sielakat tietty. Sitten L'Oréal Paris. Tämmönen kun mulla on aina kohta univalat ja silmälustat ihan mustina. Nyt on vähän ripsarissa. Niin sitten tällaista laitan sen minä niin se peittää. Niin. Tällaista kivaa ainetta. Mä nyt otan sitä vaikka mulla ei nyt, vaikka mä en edes tarvitseisikaan muut kuin mä nyt sitä hintolepusta. Ja tää ei hoise yhtään millekään. Tää on Revitalift Laser Renev Laser X3. Siis mä en tiedä, pitääkö tätä. Mitä? Mistä mä en tiedä, onko tässä eri sävyjä. Mä vaan nappasin sitten jonkun tosi kiireessä. Ja tää on tosi hyvä, koska tähän ei niinku näy. Sitten mulla on tämmönen, ja ne on tietysti ihan sairaan hyviä. Että niitä ostakaa. Ja sitten tää on tämmönen aito harjaspää, tällainen harja. Niin tää on tuon äitin, koska mulla on oma itsellä semmonen pienempi, mutta niin. Sitten tää kajaali. Tää on Sunshine. Niin tää nyt on. Tää nyt on ruskea kajaali. Ja mulla on musta kajaalikin jossain. Ja sitten täällä on ihan ripsiharja. Sitten kaikki lässet. Siis sitten kaikki sudit ja kaikki. Kaikki. Sitten me täällä teet. Tää on siis molemmat on Marikäyn. Niin on lip balm ja lip mask. Tässä on nyt tää lip mask. Niin. Tällainen. Siis mitäpäs niissä on. Ja siis nämä on todella hyviä. Sitten nyt mulla on tämmönen meikkiala. Piriri. Tää tuli vähän aikaa sitten. Täällä. Tällainen. Siis on tällainen, sitten täällä on tällainen ja sitten nyt ottaisin pois. Ja sitten tää taipuu tästä ihan sairaasti. Näin. Tällä mä oon pari kertaa voinut. Tälleen. Ja sit täällä on hyvä mun katsoa tälleen. Ja sit mä voin kuvata tälleenkin. Mä haluan sen hyvän kuvan. Näin, mä otin kuvan. Ja siis täällä lampulla mä voin heimitä vähän sitä tälleen. Tai sit näin, että ei heijastu tuon silleen tyhmästi. Niin, ja sitten nää. Missä se on? Tässä on nyt mun äidin. Mut siis mulla ei oo semmoista. Okei, se ei oo nyt tässä. Se on kahdella kaulassa. Mut siis
nominaatioissa teet nimikorut. Niistä mä tykkään ihan sairaasti. Mäkin haluan sieltä, mutta en maksaa ihan sairaasti. Sitten mä tein mun äitin puolesta. Korvikset vaikka, siis mullahan ei ole reikiä. Ei kun reijät, nyt on jossain korvikset. Sieltä ihan korvikset. Joo, ei nyt ole missään. Mut siis sitten silmäkin poistaa lumenen. Se on sinisessä purkissa. Siitä saat yli jos kaikista siposta ja kaikista. Ja sitten ripsari. Mulla on ihan normaalista marketeista ostettu ripsari. Joku lumenen. Mutta niin. Sitten muuten pipoista ihan pakko sanoa. Kaikki nämä glitteristä ostetut jolot ja sitten whateverit ja whatfuckit ja kaikki tuotteet. VTF. Niin sitten kun bukselt kun saa sen LOL-pipon. Niin. Sekin. Mulla on nyt se whateverkin. Tänään oltiin jo sunkaan parkissa. Fun parkissa. Mä oon ihan tässä samaa niinku Juksi.